hyvä ja poistu. Ja minähän en lähde omasta kaupasta. Niin. Mihinkä? Satanan kalju. Kusi. Jäi. Seppo! Eiks Peppu leikki oo sulle tuttu? Puuhai. Joo, kyllä sitä on useamman kerran ollut matkara takalistossa. Seppo. Kyllä se on vitu homo. Äijä! Mitä helkkaria? Enhän mä tarkoita sulle. Se raiskaus. Fantasi. Hoita. Vaan huumeiden. Salakuljetusta. Persessä. Ai, sä puhut nyt analirosta. No olin persettä. Mitä sillä on väliä? Helvetin idiootti. Sä siis tiedät. Mistä? Helvetistä. Mä puhun. Minä tiedän. Miten niin? Mä oon saanut aivan vitu loistavan idean. Mikäs se sun idea olisi? Tadaa! Musta tulee niste! Ismo. Suomen työttömin narkkari. Että homoismo. No ei todellakaan. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa pyykittää. Niin. Saatikka sitten teidät pirittää homejuustosta. No, noihan on ihan perusjuttu. No ei muuten ollut. Ja tässä astun paskaa minä. Anteeksi rouva. Siellä hyllyn luona. Tää kysymys, se saattaa kuulostaa hieman työntöltä. Mutta onnistuskohan teiltä esimerkiksi... Opioidi antu. Mitä? Ei. No siinäs näet. Kaikille ihmisille narkkausasiat ei ole yksinkertaisia. On silti hyvä, että koske minua nyt. Mitä sä oikein... Tää ohjelma, tää on suorastaan välttämättömyys. Mistä teille? Siis huumetaitoa viidepaketissa. Oikein valmistettuna se on täysin hajutonta toimintaa. Tai voisihan se tietysti vähentää huumetaikureittenkin hallussapitotaakkaa. Joo. Noniin, tästä suojaamatonta seksiä nyt olisi. Ei muuta kuin kimppuun vaan. Ei kiitos. Joo, minä olen impoten. No okei, kuitenkin täältä lähtee päälle. Sitten nostat tän läpän tähän näin. Mitä? Nohan sitä kuvaa paljon helpompi katsoa tästä kuin vaikka luupista. Kui saakeli! On nää saatan kehittyneitä. Kyllä. Milläs vuosikymmenellä te olette viimeksi oikein kuvannut? 1935. Mitä te oikein aiotte kuvata? No se taas ei kuulu sulle. Mutta aika paska juttu tässä on kehitteillä. Okei. No sen verran mä voin paljastaa, että sä tilaat. No ihan taatusti. Eiköhän lähetä. Vittu. Jep. Huume on rahaa. Ja tänään me lyödään Taniaa. Niin, nyt käy. Terkka ja vittu. Mä vihaan poliisi. Mä olen niste. Ismo ja tänään mä näytän teille kuinka käytetystää neuvasta saadaan hoive. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on 10 litraa. Mitä sä siinä tuijotat? Mitä? Häh? Nyt me upotetaan tää neuvastan käsi varten. Pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että suoni löytyy ja hoive. Kuplat alkavat tulla pintaan. Perseen sun kanssa. Satanan kuusi mun. No mikäs sua vituttaa helvete? Idiootti! Älä nyt siinä höpötä. Meillä on tässä tärkeät sokerit menossa. Kyllä, olen juonut. Sä sait siitä just olutta. Hei, terve. Sulla on olutta. Kari hei, nyt sä pakkaat sun kaljasia heti. Ja ulos täältä! Otetaanko Oma isänsäkin määrää jotakin nulkkia. mieluummin verit kuin